No niin. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne Kyntökouluun. Elikkä meillähän Maaseutu Harava 2-hankkeessa nyt on päätetty järjestää yhteistoiminta-alueiden meidän yhteistyökumppaneiden kanssa 3 Teams-tilaisuuden verran erilaisia infotilaisuuksia nyt loppuvuoden aikana, ja näistä ensimmäinen on tämä Kyntökoulu. Siellä on tulossa sitten ajankohtaistuntia valvonnoista ja havainnoista kasvukaudella. Se on tullut 21.11. ja syysilmoitustunti on 4.1. ja niistä tulee sitten tiedottelua ja informaatiota tässä syksyn mittaan lisää ja tarkemmin. Ja tässä esityksen lopussa on myös sitten nuo aikataulut ja sisällöt sitten laitettu, niin laittakaa niitä päivämääriä kalenteriin, mutta pitemmittä puheitta. Hyvää huomenta kaikille. Minä olen Huotari Johanna, Maaseutu Harava 2-hanke ja MTK Pohjois-Suomi. Meillä mukana olevat kommentaattorit ja esittäjä sitten tässä niin esittelevät ihtiänsä mukaan, kun tulevat ääneen. Mutta minä heitän puikot tästä nyt Yliö Jannelle ja Janne saa aloittaa. Mä täällä koitan sitten huomioida, että ihmiset kommentoivat tai nostavat kättä ja näin. Ja toiveessa olisi tosiaan, että saadaan tässä vuorovaikutusta myös aikaiseksi ja pistäkääpä näitä meidän asiantuntijoita sitten vähän eholle. Joo, huomenta kaikille, huomenta päivää. Yliö Janne ja Kuhmon maaseutusihteeri ja Kyntökoulun opettaja tällä kertaa. Minä pistän tuon kamerakuvan pois häirittämästä, niin ääni kuuluu varmaankin. Joo, kyllä kuuluu. Joo. Elikkä tämmöisellä konseptilla lähdetään nyt liikkeelle, että mitä pitäisi huomioida tässä tukiasioissa tässä syksyn aikana. Sitä mietittiin, että ollaanko nyt pikkusen myöhässä. Että osa syystöistähän nyt on tehty, mutta oikeastaan se korostuu sinne loppua kohti, että miten paljon kärsii kyntää ja miten kärsii lantaa levittää tai miten yleensä pääsee syystöitä tekemään. Ja miten tämä poikkeukselliset satteet vaikuttaa näihin asioihin. Ja tosiaan 3 kantilta, eli ehdollisuus, ekojärjestelmätuki, ympäristökorvaus. Käytännössä uusia asioita paljon uuden ohjelmakauden myötä. Ehdollisuus, paljon vanhaa tuttua sieltä täydentävistä ehdoista, mutta on paljon uutta. Ekojärjestelmätuki osaksi on sieltä vanhasta ympistä tuotuja elementtejä, mutta se on uusi tukimuoto. Ja ympäristökorvauksissa paljon uusia toimenpiteitä. Niin näitä tässä nyt yritän avata niin kuin syksyn näkökulmasta, kun keväällä viimeksi koulutettiin näistä. Ja nyt on kesä mennyt ja mitä syksyllä pitäisi yrittää muistaa. Ja ymmärrän, että tämä on aika sekaava vyyhti, että toivottavasti tästä olisi jotain apua, että näitä nyt yrittäisi jonkunlaisessa pähkinänkuoressa tuoda asioita esiin. Mennäänpä seuraavaan. Eli tämä nyt johdantona kaikkeen mitä tässä tulee. Pitää muistaa nämä käsitteet vähän joka asiassa, ainakin ehdollisuudessa ja ekojärjestelmätuessa. Eli pelto on niin kuin kansallisessa maankäyttölajiluokittelussa eri asia kuin EU-peltoala. Eli maankäyttölajinen pelto on tietenkin pelto, jossa viljellään peltokasveja. Ja kaikki vilja, puutarhakasvit, kesännot, nurmet on peltoa. Sitten on erikseen luonnonlaitu ja niitty, joka on niin kuin luonnonheinää lähinnä käytetään laitumena, että hoidetaan luonnon niittynä. Mutta sitten tämä EU-pelto ei pysty päältä päin näkemään, mikä on peltoa, mikä on pysyvää nurmea.
Eli käytännössä se pysyvä nurmi tulee, vaikka olisi kuinka tehokkaasti viljeltyä nurmea, mutta jos se on yli 5 vuotta ollut nurmelta nurmelle uusattu, niin siitä tulee pysyvä nurmi. Ja sitten nämä ehtokiemurat koskee eri tavalla sitä, vaikka se nyt päälle päin samanlaista voi olla se pelto, mutta jos siellä se on katkaistu se pysyvän nurmen kertyminen, vaikkapa nyt viljalla tai jollain seoskasvilla tai vihantaviljalla, niin se ei olekaan pysyvää nurmea. Nämä nyt pitäisi muistaa koko ajan tässä. Pysyvät kasvit on ruokohelpi nyt esimerkiksi. Mutta pelto ja pysyvä nurmi, nuo pitää muistaa roikuttaa tässä mukana. Joo, seuraava. Eli ehdollisuus, tämä uusi asia tai täydentävät ehdot ennen. Kuitenkin käytännössä lähes kaikkien tukien saamisen ehtona niin EU- kuin kansalliset pohjoiset tuet niin koskee käytännössä kaikkia viljelijöitä. No miten ne vaikuttaa nyt sitten syystöihin? Siinä on uusia ajatuksia pitää olla tässä, että ei voi tehdä niin kuin ennen on aina tehnyt. Kyntää vai ei kyntää, tai muokata tai ei muokata. Sitten muita asioita myös ehdollisuuden kautta tulevia, mitkä vaikuttavat näihin syyshommiin. Seuraava. Eli ensimmäisenä tämä uusi asia, kokonaan uusi asia. Eli 33% peltojen ja pysyvien kasvien, käytännössä useimmiten peltoalan, siis sen EU-peltoalan yhteenlasketusta alasta, pitää olla kasvipeitteistä marraskuusta tuonne maaliskuun puoliväliin. Ja pysyviä nurmia tässä ei huomioida. Mutta koskee lähes kaikkia tiloja, mutta toki on paljon sellaisia tiloja, joilla kaikki on pysyvää nurmea, ainakin täällä idässä ja pohjoisessa Kainuussa. Mutta siinä on se kikka, että jos siellä on vaikka nyt se pieni perunamaa tai kasvimaa, vaikka 3 aaria, niin siitä pitää 33%, eli 1 aari pitäisi olla kasvipeitteistä ja se pitää ilmoittaa syysilmoituksella. Ainoastaan silloin ei tarvitse tehdä syysilmoitusta, jos kaikki on pysyvää nurmea. Toki silloinkin voi sitten hakea sitä kasvipeitteisyyden tukea ja silloin tekee sen syysilmoituksen. Niitä nyt yritettiin jo keväällä selvitä niistä kasvimaista eroon ja monet niitä nyt sitten piirsi pois ja näin edelleen, mutta varmaan tulee jonkun verran ongelmia niistä vielä. Ja sitten tosiaan muistettava, että päältäpää ei näe mikä on peltoa, mikä on pysyvää nurmea, mikä pitää mennä sinne vipupalveluun ja katsoa, että miten paljon se nyt pitää jättää kyntämättä, vaikkapa niistä ohralohkoista. Ja tähän kelpasi siis nurmi, joka pysyy talven yli nurmena, eli aitoa kasvipeitettä ilmoitetaan syysilmoituksella aitona kasvipeitteenä. Myös sänki, viljan sänki tai jonkun muun kasvuston sänki kelpaa, ilmoitetaan sänkenä tai sitten kevennetysti muokattu, ilmoitetaan kevennetysti muokattuna. Ja sitten tietyissä tapauksissa puutarhakasveissa kasvijäte kelpaa. Ja ymmärtääkseni kaikki lohkot ilmoitetaan syysilmoituksella jotakin, että joko siellä on joku näistä aitokasvipeite, sänki, kevennetysti muokattu tai kasvijäte tai sitten muokattu. Ja siitä ohjelma laskee, että täyttyykö se 33%. Ja koskee lähes kaikkia tosiaan tämä. Ja en tiedä, tuliko se täällä videossa sanottua, mutta tätä sitten satelliitti valvoo varmaankin pitkin syksyä ja keväällä vielä, että
että täsmääkö se, mitä olet ilmoittanut, ja näyttääkö se kasvipeitteiseltä siellä. Jos ei näytä, keväällä tulee taas niitä selvityspyyntöjä, ja pitää ottaa kuvaa. Niin tähän kannattaa varautua sitten ja ehkä ottaa, jos se on semmoinen, että siellä ei hirveästi sitä kasvipeitettä ole, mutta sitä ei ole muokattu, niin voisi ajatella, että voisi ottaa kuvia ihan varulta varastoon. Ja keväälläkin tietysti ehtii vielä. Joku vaikka hernekasvusto, ei sieltä keväällä paljon mitään enää näy, vaikka se nyt käy siis se herneen sänki käy kasvipeitteisiksi, mutta keväällä voi näyttää melko vähäiseltä kasvipeitteeltä. Joo, seuraava. Eli tässä on vielä tarkemmin. En nyt rupea luettelemaan. Siellä kysymys vilahti. En kerinyt napata keskustelua. Eli tarkoittaako pysyvän nurmen statuksen omaava pelto? Nimenomaan kyllä. Eli pysyvän nurmen statuksen omaava pelto ei kelpaa tähän ehdollisuuden vähimmäismaanpeitteeseen. Jarilla on käsi pystyssä. Kiitoksia, hyvää huomenta päivää. Minunkin puolestani on Jari Korhonen, Sotkamon kunnan maaseutupäällikkö, ja tuohon viljelijän oivalliseen kysymykseen niin täydennän vielä sitä, että mistä viljelijä saapi sen tiedon, että missä niitä pysyviä nurmia tilalla on, niin ne löytyy Vipu-palvelusta, ja nyt kun Vipu-palvelussa ei ole enää auki se tämän vuoden tukihakemus, koska se muutosaika päättyi 2.10., niin ne vastaavat tiedot löytyy sitten sieltä maatilan tiedoista, eli lohkot kartalla toiminnosta. Ja se näyttää nyt tällä hetkellä 22 vuoden pysyvien nurmien statuksen, ja nyt sitten siellä voipi näkyä sellaisia lohkoja, jotka ovat olleet 22 vuonna pysyviä nurmia, ja jos se lohko on jatkanut nurmiviljelyssä, niin se on edelleen pysyvää nurmea. Jos siellä lohkolla on niin, että niitä kertyneitä pysyvän nurmen vuosia on 5, ja jos se on tänä vuonna ollut taas edelleen nurmena, niin se on täyttynyt sitten se pysyvän nurmen status, eli silloin se on pysyvää nurmea tänä vuonna. Ja sitten siellä teemakartalla näkyy myös ne, joissa pysyvän nurmen vuosia on 4, eli ne on niin kuin suunnittelutiedoksi, että kohta ne täyttää sen pysyvän nurmen vaatimuksen. Eli sieltä sen pystyy tarkastamaan, ja tässä kyntökoulun edetessä niin Janne kertoo sen, että missä tapauksissa on ihan välttämätöntä käydä katsomassa käytännössä tältä kartalta se, että miten pitää menetellä. Hyvällä arvauksellakin niin tilalla kyllä pystyy toimimaan, vaikka ei tiedä tuota statusta, mutta se käy tässä Janne esityksen myötä sitten ilmi, että mitkä ne on ne varmentavat keinot, että niitä vahinkoja ei välttämättä tämän ehdollisuuden kasvipeitevaatimuksen osalta tule. Kiitos. Joo, kiitos Jari. Tuo oli, kun minä en pysty sitä Vipu-palvelua tai Vipua käyttämään, kun en ole viljelijä, niin en nyt ihan tarkkaan aina tiedä, että miltä se näyttää viljelijälle, vaan Jaripa sen tietää nyt. Niin en tiennyt että se on 22 vuoden tilanne, mikä siellä näkyy. Eli jään tähän, että mitkä kelpaa vähimmäismaanpeitteeksi. Lähinnä siis nurmi, ruokohelpi, joka ei ole pysyvää nurmea, viljan sänki, myös korjaamaton viljakasvusto käy, ja sitten syksyllä kylvetyt kasvit, vilja tai nurmi
käräjäkasvit, eli jos sinne on vaikkapa nyt sitten nurmi perustettu sinne vilja-alle, niin aina vaan paremmin kelpaa, ja kelpaa se pelkkä sänkikin. Mutta myös viherkesannot, luonnonhoito, vierontusnurmet, jos ne ei ole pysyvää nurmea. Ja monimuotoisuuskasvit, eli riista- ja maisemapellot, suojavyöhykkeet, turvepeltojen nurmet, sitten puutarhakasvit, mansikka, perukka, omena, kumina. Onko se peltokasvi vai varmaan peltokasvi on se. Nämä nyt, jos tulee jotain yksityiskohtaisempia, niin kannattaa tarkistaa vielä oppaasta taikka meiltä sitten kysyä, että käypikö se. Ja kyllähän se vipu neuvoo sitten sinne syysilmoituksen teossa, että käykö tämä vai eikö käy. Seuraava. Sitten vielä yksityiskohtia, eli käy myös vähimmäismaanpeitteeksi tuo ruiskutettu nurmi, kun sitä ei muokata, että on siis tuhottu kemiallisesti. Myös viljan sänki on ruiskutettu, jätetään muokkaamatta, tai seoskasvusto sänki käy, ja kevennetty muokkaus tarkalleen näillä kamppeilla, ei millään muulla. Että kun nämä on tässä lueteltu, niin kultivaattori, lautasäes, joustopikkees, lapiorulla äes tai rulla ilmastin yhteen kertaan ajaen. Ja tietyillä puutarhakasveilla kasvijäte, kun sinnehän ei käytännössä sänkeä jää, mutta vaikka kaalin niitä lehtiä ja tämmöinen. Mutta esimerkiksi porkkana ei käynyt. Sitten, siinä oli pyöritetty tuo vähimmäismaanpeiteasia. Kysykää vaan sitten, jos tulee kysymyksiä saman tien, että ei unohdu asiat. Ja seuraava uusi juttu, eli tämä pakollinen vuotuinen viljelykierto. Lähtökohtaisesti ensi vuonna koskee kaikkia tiloja. Tänä vuonna oli se ainoastaan, jos on se käräjäkasvitoimenpide valittuna, niin koski niitä tiloja. Mutta ensi vuonna periaatteessa kaikkia tiloja, mutta lievennyksenä seuraavalla dialla sanotaan yksityiskohtaisemmin, mutta periaatteessa nurmitilat, pienet tilat, luomutilat välttyy tältä viljelykiertovaatimukselta. Eli yksinkertaisesti sanottuna vuotuinen viljelykierto, yksivuotisen viljelykasvin pitää vähintään 1/3 peltoalasta vaihtua vuosittain. Eli vaikka 9 hehtaaria ohraa, niin siitä 3 hehtaaria pitää olla jotain muuta ensi vuonna. Eli tarkastellaan niitä kasvulohkoja, missä on edellisenä vuonna ollut yksivuotisia kasveja. Ja näiden kasvulohkojen alasta pitää 33% vaihtua toiseksi kasviksi. Sitten vielä toinen juttu viljelykierrossa, eli usean vuoden viljelykierto. Ei tarkastella vielä ensi vuonna, mutta ensimmäisen kerran 25 tai 26, riippuen nyt siitä, minä vuonna alkoi tämä viljelykiertovelvoite, useimmilla vuonna 26. Eli samaa yksivuotista kasvia saa olla korkeintaan 3 vuotta peräkkäin samalla lohkolla. Sitten tässä on semmoinen ovela juttu, että vaikka se on eri viljelijällä ollut edellisenä vuonna, niin se vaatimus siirtyy sen pellon mukana. Eli viljelykiertovaatimus pitää toteutua, vaikka pelto siirtyy haltijalta toiselle. Ja sitä ei tarvitse kysellä sieltä entiseltä viljeltä, vaan se tulee vipupalvelun näkyviin, se edellisen vuoden kasvi. Toki ei se nyt sillä lailla periydy, että jos se on niin kuin se tila, jolle se siirtyy,
niin on vapautettu tuosta viljelykierrosta, niin eihän se tietenkään tule hänelle sitten siinä tapauksessa. Se vapautus toki menee tämän yli. Monimutkainen asia, mutta en tiedä, oliko tuo nyt yhtään tyydyttävästi selitetty tuossa lyhyesti. Mennään seuraavaan diaan. Eli tämä helpotus ei koske, suurta osaa Kainuun tiloista ei koske. Eli jos on 75% peltoalasta, tästä EU-peltoalasta, heinää tai nurmea, kesanttoa tai palkokasveja, no se on isolla osalla tiloistahan näin on, tai sitten yli 70% koko maatalousmaasta on pysyvää nurmea tai nurmirehuja, rehukasvia. Tai sitten tämä, että peltoala, eli EU-käsittelyssä peltoala enintään 10 hehtaaria. Että voi olla semmoinen kohtalaisen kokoinen tila, vaikka 20 hehtaaria. Maakattelajiltaan peltoa, mutta sitten on ne samat lohkot ohralla vuodesta toiseen. Ja vaikka 9 hehtaaria ohraa, 11 hehtaaria nurmea tai viherkesanttoa, vaikka nyt ne tuulenmaan lohkot jatkuvasti viherkesanttoa tai nurmea, niin ne on pysyvää nurmea, jolloin peltoala ei ole 10 hehtaaria, niin ei tule tätä viljelykiertovaatimusta. Ja sitten iso joukko, kaikki luomutilat, siis luomuvalvontaan kuuluvat tilat, on vapautettu tästä viljelykiertovaatimuksesta. Varmaan sen takia, kun se on jo siellä luomuehdoissa tämä viljelykierto sisäänkirjoitettu, niin menisi aika monimutkaiseksi, jos kahdenlaista viljelykiertoa pitäisi vielä yrittää yhteensovittaa. Luomuehtojen vaatimaa viljelykiertoa ja tätä vielä ehdollisuuden viljelykiertoa. Sitten jos osa pinta-alasta vaan luomussa, niin ne tavanomaisesti viljelyt lohkot, niitä koskee tämä viljelykiertovaatimus. Sittenpä seuraava. Sitten nämäkin tulee nyt ehdollisuudesta käytännössä, että oikeastaan niin kuin nitraattiasetuksesta tulee nämä, mitä ajateltiin, että muistutetaan mieleen tässä syksyllä, eli lannan käyttö. Nyt varmaan ei ole päässyt lantaa oikein ajamankaan, pellolle on niin märkää, mitä pystyy vielä tekemään. Eli mitä ei saa tehdä sen niin sanotun nitraattiasetuksen lainsäädännön perusteella, eli lumipeitteiseen routaantuneeseen eikä veden kyllästämään maahan ei saisi ajaa lantaa. Milloin se on veden kyllästämään, sitäpä nyt on vaikea sanoa varmaan. Ainakin jos sillä vesi ihan seisoo rapakoissa, niin silloin se varmaan on. Ja sitten on tuonnehan vielä aikaa tuonne, eli marraskuun ja maaliskuun välisenä aikana ei periaatteessa ollenkaan saisi ajaa lantaa pellolle, mutta poikkeuksellisen sääolosuhteen vuoksi, eli jatkuvat sateet, jos estää, että ei lokakuussakaan pääse ajamaan, ja marraskuussa olisi näköpiirissä hyviä ilmoja, eikä tule talvi vielä, niin voi poiketa tuosta, mutta sen nitraattiasetuksen mukaan pitää tehdä ilmoitus lokakuun aikana jo kunnan ympäristöviranomaiselle, että aikoo levittää lantaa marraskuussa. Ja sitten edelleen nitraattiasetuksesta tulee, että 15.9. jälkeen, mikä on mennyt jo aikaa sitten, tuo päivämäärä lanta on sijoitettava tai mullattava. Ja se aina pitäisi mullata 1 vuorokauden kuluessa. Sanotaan, että välittömästi mullattava ja vähintään korkeintaan 1 vuorokausi. Ja vielä tuo rajoitus, eli 1.9. jälkeen
lannassa enintään 35 kiloa hehtaarin liukosta typpeä, eli pyöreästi tarkoittaa, että maksimissaan siis syys-lokakuussa 20 kuutiota lietettä tai 30 kuutioa kuivalantaa, noin pyöreästi, riippuen nyt sitä lannan typpimäärästä. Sitten vielä edelleen nitraattiasetuksesta tulee tämä, että jos sitä niin kuin pitää kuitenkin lantaloita tyhjentää, sen voi ajaa sinne pellolle kasoihin enintään 4 viikkoa. Asetuksen mukaan voi säilyttää siellä. Ja sitten jos on oikein poikkeustilanne, niin se niin sanottu patterointi, eli aumavarastoinnista puhutaan tuossa asetuksessa, niin siinä on tarkat ohjeet, miten se pitäisi tehdä. Ilmoitus 2 viikkoa ennen patterointia kunnan ympäristöviranomaisille. Sitten voi vielä olla näitä, mitkä ei tule tältä nitraattiasetuksesta, eli kunnalla voi olla omia määräyksiä pohjavesialueille lannan levityksistä. En tiedä, onko näitä, mutta ne saa kyllä sitten kunnasta selville. Ja nehän saattaa vuosittain vaikka vaihdellakin. Että ei mekään aina tiedetä, että jos vaikka kunta olisi määrännytkin jotain tuommoista, niin siinä tiukkoja ukaisia lannan levitykseen, mutta antaa siis mahdollisuuden kuitenkin marraskuussa vielä levittää näissä reunaehdoissa. Sitten vielä muistettavaa, eli vesistön varrella. Nämä on taas semmoisia, että nämähän oli aikaisemmin ympäristökorvauksissa oli suojakaistat ja valtaojan pientareet, eli niitä ei niin kuin, jos et ollut ympissä, niin saattoi vähän helpommalla ajatella tätä, mutta nythän tämä tulee ehdollisuuden kautta ja koskee kaikkia tiloja. Eli 3 metrin suojakaista vesistön varrelle kyntämättä eikä saa lannoittaa eikä kasvinsuojeluaineita käyttää. Sitten vielä tämä kinkkinen kysymys, eli tuo 31.12.22 oli se yksi takaraja, jota ennen maatalousmaaksi raivattu tai muulla keinoin otettu turvemaa tai muu maa, eli käytännössä kaikki raiviot, jotka tuon päivämäärän, eli viime vuodenvaihteen jälkeen on vasta valmistunut pelloksi, pitää olla pysyvästi nurmikasvusto siellä. Ja tätähän kysyttiin kaikilta uusilta lohkoilta kevään alkukesän tukihaussa, että oliko se peltoa vuodenvaihteessa. Ja jos ilmoitti, että ei ollut, niin silloin ei saa kyntää kyseistä lohkoa. Mutta esimerkiksi nyt lanalla voitaisiin, jos tulee sinne pahoja uria tai muuta, niin se ainoastaan periaatteessa se kyntöaura on kielletty siinä asetuksissa, että lanalla voi tasata, kaikkia muokkausvälineitä voi käyttää. Siinä on niin kuin sääntö, että uusitaan vain suorakylvönä tai kevennetyllä muokkauksella. Ja ei voi jäädä talveksi niin sanotusti kevennetysti muokkatuksi, vaan sinne pitää se talveksi saada se nurmipeite. Eli käytännössä keväällä tai keskikesällä uusia se nurmi sinne, että se kerkiää orastua kunnolla tai kasvusto tulla sinne. Sanotaan, että välittömästi muokkauksen jälkeen.
Ja sitten semmoista pohdittiin asiaa, että voiko nyt viljelijä luottaa siihen, että hän on ilmoittanut sen, että se oli peltoa 31.12.22. Ja sitten on kuitenkin sanottu, että siitä takautuvasti tarkastellaan satelliittikuvista vielä jossakin vaiheessa varmaankin tulevan talven aikana. Ja niistä tulee jonkinlaisia kysymyksiä ehkä sitten, jos satelliittikuva ei tue sitä viljelijäilmoitusta, mikä on varmaan semmoinen häilyvä se raja, että milloin se on pelto ja milloin se on ollut valmista peltoa ja milloin ei. No sitä nyt huomasin, että tuli justiinsa, Johanna oli saanut vastauksen, kun sitä kysyttiin Ruokavirastosta, että miten siinä tapauksessa, jos mennään nyt kyntämään tuommoisen, ja sitten satelliittitarkastelu toteaa, että ei se ollut peltoa, niin Ruokaviraston vastaus oli, että viljelijä lohkoa sen tiedon perusteella, jonka on ilmoittanut, kunnes toisin todistetaan. Jos ei ole kyseenalaistettu tuon päivän määrän viljelykelpoisuutta, niin jatkaa viljelijän ilmoituksen mukaisesti. Eli jos nyt on oman tuntonsa mukaan ilmoittanut, että se on peltoa ollut silloin, niin voi olla siinä mielessä aika huoletta. Näin kai tämän voisi tulkita, vai tulkittekö te muut samalla lailla tämän viestin? No tämä on hallinnollisesti ongelmallinen asia, kun tämmöinen höly on löysätty, että tehdään tämmöistä satelliittitarkastelua jälkikäteen, mutta tätä ei ole niin kuin viljelijälle pystytty sitten sanomaan, milloin tämä tarkastelu on ohitettu, niin siksi tämä joillakin viljelijöillä aiheuttaa sitä jännitystä, että oliko se nyt sitten Jannen mainitsemassa vaikeassa tulkintatilanteessa, niin onko se sitten ok se viljelijän ilmoitus. Ja eilen viettiin tässä keskustelussa pikkusen pitemmälle vielä se, että mikä seuraamus tässä on, niin se on -20% näyttäisi olevan maksimissaan niin tukiin sitten se vaikutus, jos tämä ankarimmillaan menisi tämä, että lohko on kynnetty, vaikka se ei ollut peltoa silloin 30.12. Niin tässähän viljelijä voi nyt sitten sillä tavalla niin toimia viisasti, että vaikka se nyt on se näkemys, että se oli peltoa silloin 30.12.22 ja on näin ilmoittanut, niin jättää sen kuitenkin kasvipeitteiseksi tässä vaiheessa, niin se on aika lailla varman päälle sitten se, että niistä seuraamuksista ei tarvitse ainakaan sitten huolehtia tuon maanpeitteisyyden näkökulmasta. Tuleeko muilla jotakin muita näkökulmia vielä tähän? Tai viljelijöillä ennen kaikkea, jos on kysymyksiä tähän, niin tästä voidaan keskustella ja laittaa sitten vaikka Ruokavirastolle lisää kysymyksiä, jos tähän jotakin puolia ilmennään. No se vielä tuli mieleen kyllä tuossa, että jatkossahan tämä nyt kuitenkin tiloilla sitä peltoa raivattaa, niin laajentavilla tiloilla niin pitää kyllä muistaa se, että ne pitää ottaa ihan omaan kyntöohjelmaansa ja uudistamisohjelmaansa sitten nämä 23 vuonna ja sen jälkeen raivatut lohkot, että ei sotkeenut tämän kasvipeitteisyys-kysymyksen kanssa sitten näihin muihin kyntösääntöihin. Kiitos. Joo, kiitoksia. Niin, varmasti on, varman päälle on tuo aika rajulta kuulosti 20% kaikkiin tukiin, että eihän tästä ole mitään, ei ole tietoa, kuka tätä valvoo, miten sitä valvotaan ja kuka määrää ne seuraamukset, mutta täydentävissä ehdoissa oli normaali seuraamus 1 tai 3%, mutta on sekin jo paljon sen yhden kynnetyn lohkon takia, aika ikävä juttu. Että hyvin tänä vuonna ilmoitettuihin uusiin lohkoihin hyvin varovasti kyllä menisin kyntämään syksyllä niitä, että mieluummin olisi nurmikasvusto siellä ihan varmuuden vuoksi.
tai yleensä, että muuta kasvia laittaa kuin nurmea sinne. Eikä Ruokavirasto ota kantaa, milloin sitä tarkastellaan, mitä siitä on seuraamukset. Näköjään tuossa viestissä sanotaan, että ei pysty sanomaan jossakin vaiheessa. Eli löysään hirtteen jää noiden lohkojen viljelijät kyllä siltä osin. No, Keräseläsi Puolangolta huomenta. Sen verran kannattaisiko spekuloida, jos se on juuri niin kuin Jari ja Janne tuossa äsken sanoi, että se on. Ja tuo, mikä Jari esitti tuon 200%, niin se on ehkä, jos on sen verran rohkea spekuloida, että ehkä se on hyvin semmoinen, niin kuin ehkä se rajuin, enkä pidä sitä kovin todennäköisesti, jos ajatellaan sitten hallinnon jonkunlaista oikeudenmukaisuutta, että on tämmöinen viljelijä vähän löysässä hiressä, niin veikkaisin, että se seuraamus on sitten kuitenkin jonkun verran pienempi, olisiko se sitten jopa 0. Sen verran ehdollisuuden oppaassa kyllä sanotaan, että ehdollisuuden noudattamista valvoo elinkeino- ja liikenne- ja ympäristökeskuksen tarkastajat, että onko ELY-keskuksen ihmisillä tuohon kantaa. Tosin Jari spekuloisi ihan oikein, että onhan tässä jossain keskustelussa ollut ja että ehdollisuuden ehtoja myös YTH:ssa valvotaan jollain määrin, vaikka se tuolla oppassa noin sanotaan. Mutta onko ELY-keskuksen ihmisillä tuohon kantaa? No Kemppaisen Paavo voisi tältä ELYn puolelta, niin kuulolla on tässä ollut, niin ei meillä ole valvontapuolella tätä asiaa millään lailla esillä vielä pidetty. Että enpä pysty sen enempää valaisemaan asiaa. Niin, näin se varmaan on, kun ei Ruokavirastossakaan ole tietoa. Eivät ota kantaa, milloin valvotaan ja mitä seuraamuksia. Juu, se oli semmoinen, no niin, mennäänkö eteenpäin tästä? Siinä oli nyt ehdollisuuden asiat yritetty koota ne, mitkä nyt syksyllä pitäisi vähintään pitää takaraivossa syksytöissä. Sitten ekojärjestelmän tuen tämä talviaikainen niin sanottu vapaaehtoinen kasvipeitteisyys, mitä mahdollisuuksia, lähinnä se, että tuen määrää sieltä saa isommaksi, mutta mitä muistaa, mitä tavallaan uhka siinä on, että mitä siinä voi käydä. Niin sitä yritetään pyöritellä tässä seuraavissa dioissa. Menen vaan seuraamaan. Eli tämä on se 50 hehtaarille, maksetaan kaikille peltoalalle, pysyvien kasvialalle ja pysyvälle nurmelle. Tämä erona siihen ehdollisuuden pakolliseen kasvipeitteeseen. Se ei koskenut pysyvää nurmea, mutta tätä 50 tukea maksetaan myös pysyvälle nurmelle. Eli sillä ei voi täyttää sitä 33%, mutta kaikki pysyvät nurmet voi ilmoittaa kasvipeitteisyyksiä ja saa sen kasvipeitteisyyden tuen. Tämä on pikkusen tiukempi, eli pitää olla sänki- tai kasvipeitteisiä, eli kevennetty muokkaus ei käy tähän. Eikä mikään muokkaus tietenkään. No, otapa vielä takaisin. Eli nuo päivämäärät, pellot ja pysyvät kasvit, molemmissa on lokakuun loppu, eli se oikeastaan lokakuun viimeinen päivä on just tämä säilyttämisaika, että lokakuun viimeinen päivä ei kärsi enää mennä kyntämään mitään, jolleka niin siis tietenkään, jos on sitä ennenkin kyntänyt, niin ei hae sitä tukea, mutta lokakuun lopun ja pellolla 15.4. ja pysyvällä nurmella 1.5. Ei varmaan nyt isoa ongelmaa tuo päivämäärä, kun silloin on yleensä lunta vielä, eikä pellolle mennä tuossa vaiheessa. Ja tosiaan syysilmoituksella ilmoitetaan nämä, joille haetaan tukea kasvipeitteiset alat samoin kuin ne, jotka täyttää sitä niin sanottua pakollista kasvipeitteisyyttä. Siitä syysilmoituksesta, joka tänä vuonna siirtyy ensi vuoden tammikuulle, niin pidetään sitten erillinen info, kunhan asiat selkiää vielä
varmaan tämän vuoden puolella kuitenkin. Ja oliko meillä päivämääräkin jo mietittynä, en muista. Mehän lyötiin se sinne tammikuun alakuun. Niinkö Ihan. se oli? Okei, Se oli joo. silloin 4.1. Joo, niin juu. Joo, niinhän se ajateltiin, että joulupyhistä selvitty, niin sitten paremmin pystyy ajattelemaan tuota, koska se alkaa silloin tammikuun alussa, alkoiko 6. päivä auki ja se syysilmoitus, ja tammikuun loppuun, vai oliko helmikuun ekaan päivään asti auki. Silloinhan se on mielen päällä tämä asia. No Ja niin, siinä se on. oli sitä tarkentavaa tietoa sitten tulossa vielä siinä joulukuun aikaan, niin Niin, kyllä. ajateltiin se sinne ihan tammikuun alkuun sitten. Joo. Siitä on jos hakuoppaassa ihan, oliko eilen tullut tämä hakuoppaan osuussyysilmoituksesta, aika hyvin on täällä selitetty, mitä siinä tehdään, mutta palataan siihen sitten tammikuussa vielä tarkemmin. Ja nyt se pitää kuitenkin päätökset tehdä tässä vaiheessa, että mitä säilyttää kasvipeitteisinä, mitä kannattaa säilyttää ja mitä ei missään nimessä pian mennä kyntämään. Eli hyväksyttäviä aloja: nurmikasvit, viljat, seoskasvustot, palkokasvit, ne kerääjäkasvit, syksyllä kylvetyt kasvit, viherkesännot, luonnonhoitonurmet, viherlantusnurmet, ruokohelpi, kumina, sitten ne pysyvät puutarhakasvit, herukka, omena, mansikka, välikasvit, maanparannus, saneluskasvit, monomatoisuuskasvit, eli ne riista- ja maisemapellot ja yleensä talven yli säilyvät kasvukaudella kylvetyt kasvustot, ja käy myös niin kuin siihen ehdollisuuden kasvipeitteiseenkin, niin tähänkin käy kemiallisesti tuhottu nurmi tai viljansänki, joka on ruiskutettu rikkojen osalta. Näin nopeasti käytynä, mutta tästä nyt voin nyt tarkistaa tästä diastakin taikka sitten hakuoppaasta, että kävikö se tämä ja kävikö tämä. Mennäänpä seuraavaan. Sitten oli tämä kikkailu, mikä keväällä jo sai päät pyörälle, että nyt se niin kuin realisoituu tämä, eli tämä asia, pysyvä nurmi tässä tai yleensä talviaikaisessa kasvipeitteisyydessä, mutta oikeastaan tämä ekojärjestelmän osalta. Eli tietenkin se pysyvä nurmen ala, mistä haetaan tätä talviaikaisen kasvipeitteisyyden tukea, niin pitää säilyttää lokakuun viimeisestä päivästä vappuun, eli 1.5. asti. Keväällä oli tieto, että se on 16.5., mutta sitä on lyhennetty tuota aikaa pari viikkoa. Mutta sitten tämä juttu, että pysyvän nurmen ala ei sillä tilalla saa vähentyä sinä aikana, nimenomaan tuon lokakuun lopun ja toukokuun alun välillä ei saa vähentyä pysyvän nurmen ala, vaikka sille ei hakisi tätä talviaikaisen kasvipeitteen tukea, että jos menee kyntämään tai muokkaamaan minkä tahansa pysyvän nurmen alan tuona aikana, vaikka sille ei olisi hakenut tätä tukea, niin siitä tulee seuraamus sitten tähän talviaikaisen kasvipeitteisyyden tukeen. -20% on jo määrätty se seuraamus. Mutta äkkinäinenhän nyt ajattelisi, että sitä ei mitään pysyvän nurmen alla ei saa kyntää. Mutta ei se näin ole, mutta se pitää kyntää ennen 31.10., kun sen kyntää ja mahdollisesti kylvää sinne jotakin, tai eikä tarvitse kylvääkään,
jos se jää kynnykselle, niin silloin se ei tässä ajattelussa ole enää pysyvää nurmea, vaikka sinne kylväsi nurmen keväällä. Siitä nähdään se on sen väliajan marraskuusta huhtikuuhun. Se ei ole pysyvää nurmea, kun se on kynnetty, niin asia kunnossa. Kuulostaa lähes päättömältä ajatukselta, mutta tämmöisiä nämä on nämä EU-tukiehdot. Eli mitä tuosta nyt pitää muistaa, eli pysyvää nurmea ei pidä mennä kyntämään marraskuussa. Jos kyntää jotain marraskuussa, niin katsoo, että se ei ole pysyvän nurmen status sillä, vaan peltoa voi kyntää marraskuussa. Noin pähkinänkuoressa tämä monimutkaisen kuuluinen asia. Sainko ymmärrettävään muotoon tämä? Tuosta vasta voi tankata vielä diasta. Nämä jää sinne hankkeen sivuille sitten luettavaksi. Kuulostaa niin kuin pahemmalta kuin mitä se onkaan loppupelissä, että pysyvät nurmet kun kyntää lokakuussa asia kunnossa tämän osalta. Tietenkään niistä ei saa sitä 50 tukea, mutta voi kyntää oikein niin hyvin. Mennäänpä seuraavaan. Sitten millekään ei makseta tätä 50 kasvipeitteisyystukea, niin niille 31.12.22 jälkeen raivatuille pelloille, kun niissä ei makseta tukea, koska siellä se on jo ehto, että se täytyy olla nurmella ja kasvipeitteisenä talven yli. Natura-alueiden pysyvät nurmet on aika harvinainen tapaus, mutta sitten suojavyöhykkeet, sitten ympäristösitoumuksen turvepeltojen nurmet ei makseta, mikä syöpi sitä turvepeltojen nurmen tukea pahasti kyllä. Ja sitten maatalousluonnon monimuotoisuus- ja maisema-alueelle, koska sielläkin on jo lisään rakennettu se, että se nurmella on, niin ei makseta tuplatukia näille. Sitten, ja se vipuhan se sitten laskee, että millekä se maksaa. Varmaankin vipuneuvoja sen ilmoittaa, että millekä maksaa ja mille ei. Ei sitä tarvitse itse miettiä. Joo. Siinä oli ne talviaikaisen kasvipeitteisyyn asiat, mitkä toivottaa, että muistaisitte. Sitten vielä ja Jarilla on käpäillä pystyssä taas. Kiitoksia. Minä ajattelin ennen tätä koulutusta, että minä teen kolmen kohan semmoisen muistisäännön tästä kyntämisestä, niin haluaisin sen nyt kertoa tässä. Mutta ennen kuin sen kerron, niin vielä pikkusen sotken. Janne kertoi aivan oikein tuon, että jos se pysyvä nurmi kynnetään lokakuussa, niin se ei ole tuon ekojärjestelmätuen näkökulmasta enää pysyvän nurmi ja se saa jäädä semmoiseksi. Eli sehän on pöhkö ajatus sinällänsä, että pysyvän nurmea ei saa marraskuussa kyntää. Silloinhan tavallaan se ympäristöhaitta olisi pienempi kuin mitä lyhyemmän ajan se on kynnyksellä. Mutta tässä on tämmöinen todellinen epäloogisuus. Mutta sitä korostan, että jos ekojärjestelmätuen näkökulmasta se ei olekaan pysyvää nurmea, niin se lohko ei sitä pysyvän nurmen statusta menetä. Sen pysyvän nurmen status ratkii ja vasta ensi keväänä sillä keinolla, että minkä kasvin kylvätte sille lohkolle. Jos kylvätte sinne esimerkiksi viljan, yksivuotisen kasvin, niin silloin se pysyvän nurmen status vasta muuttuu, eli se poistuu siltä lohkolta kokonaan pois. Mutta jos ensi keväänä tämmöiselle lohkolle, joka on ollut pysyvää nurmea tänä syksynä, on kynnetty lokakuussa ihan oikein,
sääntöjen mukaan ja ensi keväänä kylvätte sen taas nurmelle, niin se pysyvän nurmen status edelleen säilyy sillä lohkolla. Eli pysyvän nurmen status poistuu vain ekojärjestelmätuen talviaikaisen kasvipeitteen näkökulmasta tuolla kyntämisellä. Mutta sitten se kyntöstrategiaksi, voisiko sitä sanoa, niin miten tilaa voisi sitä selkiyttää, että ei tule vahinkoja. Niin jos kynnät pysyviä nurmia, niin kynnä ne pysyvän nurmen lohkot lokakuussa, niin kaikki menee oikein. Ja jos sitten niin aiot kynttää marraskuussa jotakin, niin kynnä marraskuussa vain semmoisia lohkoja, joilla ei ole pysyvän nurmen statusta, eli jotka ovat peltoa. Ja sitten jos kynnät pysyviä nurmia marraskuussa, niin sitten älä hae sitä ekojärjestelmätuen talviaikaista kasvipeitetoimenpidettä pysyville nurmille. Sinä voit silti hakea sitä kyllä sinne pelloille. Pellostatuksella oleville lohkoille voit hakea siitäkin näkökulmasta. Sitten jos kynnät nurmia ylipäätänsä, niin tähän liittyy tämmöinen taloudelliseen optimiin valinta. Eli ylipäätänsä jos nyt ajattelet, että kynnät nurmen, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että luovut 50 € tuesta. Ja siinä pitää harkita nyt sitten sitä, että onko se 50 € tuki tärkeämpi vai onko tärkeämpi se, että se kyntötyö ei jää sinne keväälle työruuhkien näkökulmasta tai sitten pellon viljelytekniikan, pellon kunnon tavoitteiden näkökulmasta. Eli jollekin pellollehan se syyskyntö on aivan oivallinen tapa siihen pellon viljelykunnon säilyttämiseen, niin sekin voi olla se peruste. Eli nuo, mitä Janne toi esille, nuo turvepeltojen nurmet ja tämmöiset poikkeukset, niin ne on ainuvia, jolle ei sitä talviaikaisen kasvipeitteen tukkea saa. No niitä ei saa kynttääkään, mutta muuten niin koko yli tilan tuo taloudellisen optimin hakeminen pitää niin kuin tavallaan ajatella, että onko tuki vai syyskyntö tärkeämpi. Jos viljelijöillä on jotta kysymistä tai epäselvyyttä vielä tämmöisestä strategia-asiasta, niin sitä nyt kannattaa kysyä. Eli tätä pitää pyrkiä tilalla selkiyttämään tämä kyntöasia, ettei tässä tule niin kuin tuen menetyksiä tai sitten vielä pahempia vahinkoja. Mutta monelle tilalle tämä voi olla hyvinkin selkeää ja sinällänsä niin hallinnolla on tässä turhiakin huolia varmaan. Kiitos. Joo, kiitos. Hyvä kiteytys oli. Sitten vielä tämä kolmas osio, eli ympäristösitoumuksen, kun nyt oli käsitelty ehdollisuus, joka koskee kaikkia, jossa oli paljon asioita. Sitten oli ekojärjestelmätuen talviaikainen kasvipeitteisyys, joka koskee niitä, jotka on hakenut. Varmaan suurimman osa on kannattanut hakea sitä, jolla on nurmea, niin miksi ei hakisi sitä 50 tukea, mutta sitten nuo asiat kun huomioon, niin kaikki menee hyvin. Sitten ympäristösitoumus koskee tietenkin nyt vain niitä tiloja, jotka on sitoutunut ympäristötukkeen, joita toki on valtaosa tiloista. Vai liekö? Joo, on varmaan valtaosa tiloista Kainuussakin on. Eli tässä nyt kyntökouluun liittyen nyt nousee tältä monimuotoisuuskaistat, suojavyöhykkeet, turvepeltojen nurmet kyntöasiassa, mutta sitten monta muistettavaa asiaa, jotka ei liity kyntöön niinkään, mutta sitten mitä nyt halutaan muistuttaa tässä vaiheessa, että mitä pitäisikö vielä jotain muistaa tehdä ja vielä pystyy tekemään asioita tuohon ympäristösitoumuksen ehtoihin liittyen. Niin näistä muikkareita. Ja mennäänpä seuraavaan diaan. Se on 2 diaan nyt yritetty tiivistää tämä. Tämä on
mennyttä aikaa, eli ne on valittu jo ne valinnaiset toimenpiteet. Eli muistutan mieliin, eli piti valita 2 näistä valinnaisista toimenpiteistä, 2 niin kuin pakollista. Ilmasto- ja ympäristökoulutus oli hirvittävän suosittu. Suurin osa valitsi tämän. Ja tämä tulee talven aikana Ruokavirasto aukaisee sen verkkokoulutuksen ja se pitää suorittaa jonkun tilan osallisen 34.24 mennessä. Ja siitähän tulee automaattisesti merkintä sitten, että se on suoritettu se verkkokoulutus. No sitten oli tämä valinnainen toimenpide, monimuotoisuuskaistat ei ollut hirvittävän suosittu, mutta jonkun verran sitä on valittu Kainuussakin. Niin kyyntöhommissa muistaa, että se kaista säilyttää siellä sen koko sitoumuskauden ajan sillä viljalohkolla. Tai niin kauan kuin se on viljalla. Sitten jos se on nurmi perustettu sinne viljan alle, niin sittenhän siinä ei enää sitä monimuotoisuuskaistaa, joka käytännössä voi olla nurmea, niin ei voi olla, ei tarvitse olla eikä voi olla. Sitten pitää jollekin muille lohkoille, jos on yksivuotisen kasvin lohkoja, niin perustaa se monimuotoisuuskaista. Tai sitten jos ei ole viljalohkoja, yksivuotisen kasvin lohkoja, niin sitten luopuu siitä toimenpiteestä, valitsee jonkun muun näistä. Sitten oli pölyttäjä ja ravintokasvit, no se on käytännössä sen mukaan, mitä olette ilmoittanut tukihakemuksella, niin jos siellä on niitä sopivia kasveja, niin asia kunnossa. Sitten on nämä 4 valinnaista toimenpidettä, mitä vielä valvotaan. Onko se kunta varmaankin, jollekka se nakki lankeaa, että pitää meidän olla vailla näitä tiloilta. Eli tulee 5% otanta tiloista, joista pitää pyytää näitä dokumentteja. Eli maaperän seuranta, yleensä se on se laaja maa-analyysi ollut. Niin ei tarvitse toimittaa kuntaan, vasta sitten jos sitä pyydetään, niin laaja maa-analyysi, jossa oli tämä hiiliasia ja sitten esimerkiksi hivenravinteet siihen lisäksi. 2 asiaa piti olla siinä, että ei pelkkä se hiili ei riittänyt. Eli 2 peruslohkoa tänä vuonna, joista on se hiili tutkittu ja esimerkiksi vaikka nurmipaketti, jossa tulee ne hivenet. Tai sitten hivenet voi varmaan erikseenkin tutkituttaa. Ja nämä pitää olla toimitettu Lappeenrannan 30.11. viimeistään ja siitä tositessa, jos sitä kysellään. Ja tai tietenkin se tutkimustulos sitten. Ja piti olla niin kuin tänä sitoumuskaudella, eli toukokuun alun jälkeen otettu. Eli viime syksynä otettu ei käy tähän. Sitten orgaaniset ravinteet toimenpide oli tämmöinen, että siinä luovutaan nyt tätä. Eli lannan separointia, lietteen laskeutusta, biokaasulaitokseen toimittamista tai sitten luovutetaan vähintään 25 kuutiota lantaa tilalle, jolta ei itseltään tule lantaa. Niin tästä ollaan sitten vailla jo tositetta, joko siitä, että sitä on luovutettu tai että sitä on separoitu, vaikka jos se on urakoitsija käynyt separoimassa, niin 30.11. mennessä pitää tämä tapahtua, vaikkapa se separointi ja siitä jonkunlainen todiste. Niitä 5% tiloista kysytään tätä. Sitten täsmäviljelymenetelmät, eli vaikka nyt se ruiskuautomatiikka tai
ajoautomatiikka traktorissa tai työkoneessa esimerkiksi, niin jos on urakoitsija, jolla on tämmöinen kampe ollut ja on valittu tämä toimenpide, niin uittiurakoitsijalla tai sitten kovista laitteista, vaikka valokuvaa varmaankin riittää, että tämmöinen meillä on ja tätä on käytetty. Niin tämän kysytään kanssa 5% tiloista ja sitten kasvintuhojen, kasvitautien nämä sovellukset, niin niistä kuvakauppauksia olisi kasvukaudella pitänyt ottaa jokunen kappale ja niitä kysytään sitten niiltä 5% tiloista. Ja näitähän pystyy sitten vaihtamaan ensi vuonna näitä NS-pakollisia toimenpiteitä, kaikkia muuta paitsi monimuotoisuuskaistaa, eli sitä pitää, jos sen on valinnut viime keväänä, niin täytyy koko sitoumuskauden ajan pitää niin kauan kuin on yksivuotisia kasveja. Eli yksivuotisten kasvien lohkoille laittaa niitä monimuotoisuuskaistoja. Sitten vielä toinen dia. Sitten oli nämä lohkokohtaiset toimenpiteet, eli ekstra ylimääräiset toimenpiteet, mistä maksetaan ekstraa. Niin näistä nyt kiertotalouden edistäminen, se ilmoitetaan syysilmoituksella ne lannanlevitys, multausalat, siis, tai kyllä multaavalla tai sijoittavalla laitteella levitetty juttu. Sitten muistettava suojavyöhykkeet täytyy olla koko sitoumuksen ajan, ei saa kyntää. Turvepeltojen nurmet, sama juttu, koko sitoumusajan. Nurmella ei saa kyntää sinä aikana, saa uusia kyllä, mutta miten se nyt olikaan? Saa lannottaa, mutta ei kasvinsuojeluaineita ja ilman muokkausta saa uusia vain. Ja no niistä on toimitettu jo kuntaan ne maa-analyysit, että se on turvemaata se lohko. Varmaankin kaikkiin kuntiin on jo ne tullut. 39. oli tuo päivämäärä. Sitten valumavesien hallinta, aika harvinainen toimenpide, mutta jonkun verran näitäkin on. Niin siitä on toimitettu ne maa-analyysit, että se on sopivaa maata ja ojastokartta sitten salajoituksista. Sitten se ilmoitetaan syysilmoituksella vielä ne, miten se nyt sanoo täällä, valumavesien hallinta. Ilmoitetaan toimenpidelohkoin, eli se on valittu jo ne peruslohkot, joilla sitä toteutetaan, mutta sitten se vielä syysilmoituksella voi osan lohkosta ilmoittaa tai koko peruslohkon. Ja ilmoittaa, mitä toimenpidettä siellä on toteuttanut, eli säätösalaojitusta vai altakastelua tai kuivatusvesien kierrätystä. Ja puutarhakasvien vaihtoehtoiset kasvinsuojelut, tuostapa ei ole tietoa, kyselläänkö niitä joskus ja miten. Lintupellosta en osaa sanoa. Niin ilmoitetaan syysilmoituksella ne kyllä. Mutta missä on oikeasti ollut niitä lintuvahinkoja. Tämä taisi olla viimeinen dia. Se syysilmoitus tässä nyt niin kuin alustavasti tuli, mutta siitä tosiaan tammikuun alussa sitten täsmätietoa. Jari. Kiitoksia. Edelleen muistutan, että kysykää viljelijätyösteillä, vaan mikä askarruttaa ja kertokaa koulutustarpeista, mistä haluaisitte info enemmän, mikä on jäänyt huonommalle. Mutta jos laitat sen toiseksi viimeisen dian nyt siitä ympin tilakohtaisista toimenpiteistä.
Niin tässä tilalla kannattaa tarkastella se, että onko nämä, mitkä on tullut valittua ja onko ne tullut toteutettua, jos yhtään tuntuu, että ei ole kartalla. Tässä on vielä mahdollisuutta monessakin asiassa niin toimia. Eli tämä maaperän seuranta, niin Janne sanoi, että analyysit pitää olla lähetetty 30.11. mennessä, niin kannattaa katsoa, että onko se nyt tämän toimenpiteen kriteerien mukainen se analyysi, jossa on lähetetty, ettei ole käynyt sillä tavalla, että siellä on vaikka se NIR-näyte otettu, mutta siitä puuttuu sitten niin se toinen analyysivaatimuspari, niin sen kerkiää vielä laittaa menemään. Ja sitten orgaanisissa ravinteissa, niin jos tuo toimenpide pitää tehdä, eli luovutus tai se paranto pitää tehdä marraskuun loppuun mennessä, niin jos nyt vaikka on ollut luovuttamassa naapurille sitä lantaa, niin sitä ei tarvitse olla levitettynä tänä vuonna, jos senhän toki kerkee vielä levittääkin tässä lokakuussa, mutta jos ei ole kerinyt levittää, niin tässä ei ole sellaista vaatimusta, että se on pitänyt levittää, riittää, että luovuttaa vaikka varastoon sille naapurille sen erän, niin sekin käypi. Sitten tästä kasvintuhoajien ja kasvitautien seuranta- ja tunnistussovelluksesta, niin muissa asioissa, kun on ollut tiloille yhteydessä, niin aika paljon puuttuu tätä, että on valittu tuo toimenpide, mutta sitten on käsitys, että siitähän ei esimerkiksi sitä nurmien toimintoa ollut silloin vielä kesäkuussa olemassa. Se tuli heinäkuun alussa esimerkiksi lukekaskas, ja nimenomaan lukekaskakseen. Se tuli nurmien osalta tuossa heinäkuussa, ja nurmitiloja on sitä pitänyt käyttää, niin sillä otannalla, mitä on tuossa muiden hommien ohessa niin tiloilta kysynyt, niin siinä on, näyttää olevan paljon puutteita. Ja vielä tuossa elokuun lopulla, syyskuullakin, niin neuvon viljelijöitä, että menevät vaikka siinä vaiheessa niin ottamaan niin siihen lukekaskakseen niitä kuvia ja perustelevat, että siinä on sitä kasvinsuojelua suunniteltu niin kuin syksyn kyntöjä ja muokkauksia ajatellen ja seuraavan kauden toimintaa ajatellen. Minä en tiedä, kun ei ole niitä valvontaohjeita tullut, että millä ajanjaksolla se on. Kasvukauden aikana se sanotaan niissä hakuoppaissa, mutta että mikä katsotaan kasvukaudeksi sitten siinäkin on monta määritelmää, että tämmöinen tukihallinnollinen kasvukausi loppuu monessa mielessä tuolla elokuun lopussa, mutta sitten kyllähän luonnossa kasvukausi tänäkin vuonna jatkuu vielä siitä eteenpäin. Mutta nuo kannattaa koittaa laittaa kuntoon, jos niissä vielä puutteita on. Minä en tiedä, pitäisikö esimerkiksi lukekaskaksen käyttöön niin kehottaa vielä tässäkin vaiheessa. Kasvukausi on kyllä mennyt ohi, mutta onko se pienempi paha, kun sitä on kuitenkin käytetty ja mikä se on siellä se niin sanottu tarkiste, mikä me tarkistetaan sitten valvonnan yhteydessä, niin sitä kun ei ole määritelty, niin jos se niitä kriteereitä jollain tavalla täyttäisi, niin se voisi jotakin auttaa, vaikka nytkin vielä käypi tekemässä. Kiitos. Kiitos Jari. Tuonne kommenttiosioon tuli pari juttua esille, eli varmistuksen vuoksi, onko teillä laittaa ne näytetiedot, mitkä näytteet kautta näytepaketit kelpaavat tähän. Ja sitten toinen on laittanut vielä, että eikö NIR riittänyt yksinään? Joo. Kun luetaan ympäristökorvauksen sitoumusehdot, niin sehän sanoo, että laaja maa-analyysi. Analyysissä pitää käydä ilmi peruslohkon kokonaishiilen määrä, orgaanisen aineksen määrä, eli se NIRI. Lisäksi lohkolla pitää tehdä jokin maan kasvukuntoa tai ravinnetilaa kuvaava tutkimus, joka kuvaa esimerkiksi jotakin seuraavista asioista. Niin täällä on varastoravinteet, varantoravinteet, hivenaineet, vedenpidätyskyky, muutamia muita. Eli molemmat pitää olla se hivenillä sen helpoimmin saa, tai joku näistä muista.
No sitten tuo kysymys, että mitkä näytteet, kun niitä on eri firmoilla sitten eri nimisenä, mutta jos laittaa, no voitko sanoa Sari, mikä firma, niin voidaan ihmetellä, mihinkä laittaisit ne. Niin Proagrianir, no se taitaa olla sitten, typpiorganinen aines. Kyllä, siinähän on monta asiaa, se riittää. Mutta sitten tämä, mitä on sitten jotkut ottaneet, tämä Carbon Check, eli Eurofins viljellyspalvelu Carbon Check, niin siinä on pelkkä se hiili ja orgaaninen aine. Niin sen lisäksi pitää ottaa vielä vaikkapa ne hivenet. Mutta se Proagrianir, kyllä, no korjatkaa, jos minä olen väärässä. Tässähän on vaikka mitä kationin vaihtokapasiteetti. Joo, kyllä tämä riittää, tämä Proagrianir. Niinhän me eilen katsottiin, että se Proagrianir oli monipuolinen ja riittävä. Eiköhän se tullut varmistettua. Noista sovelluksista kommentoin, se on Lukekaskasta. Minun mielestä myös se sirppi tuli kesällä ja minun mielestä se kyllä soveltuu myös nurmitiloille, jos sehän on ollut semmoinen kriittinen asia. Että mitkä sovellukset nurmitiloille soveltuu ja se on se Lukekaskas ja minusta tosiaan sirppi on se toinen. Tuo kysymys, että onko eri aikarajoista aikajanallista versiota. Eipä varmaan ole Ruokavirastokaan tehnyt semmoista. No, näissä nyt 2 viimeisessä diassa nyt on yritetty laittaa, ei se ole aikajanalla, mutta kuitenkin niitä päivämääriä on siinä, mitä nyt on keksinyt, että mitä tiedetään tässä vaiheessa. Ja näistä on tullut kyllä kysymyksiä yksittäisistä ja laajemmastikin, että mitä sitä piti tehdä ja milloin. Ja tallenne tulee, no sanoppa Johanna, tallenne. Tallenne tulee tässä heti miten. Sitten se laitetaan tuonne meidän YouTubeen ja sitten laitetaan tuonne hankkeen sivuille ja nostetaan totta kai tuonne sosiaaliseen mediaan, että pääsee sieltä sitten kätevästi katselemaan. Joo, se olisi hirmu hyvä, jos se Ruokavirasto tekisi semmoisen, että se olisi kattavaa, mutta ei ole semmoista näkynyt kyllä aikajanaa. Se on niin moninainen kuin mikä nyt kenelläkin on se toimenpide, että kaikkihan ei koske kaikkia ja joitakin ei koske mikään näistä, jos ei ole ympissä. Sirkko Hamari tässä, mä ihan en nostanut kättä, mutta sen takia, koska me ihmiset ollaan erilaisia, niin mä en tiedä, onko teillä, jotka olette nyt tässä niin kun, tämän luennon vastuusta tai muuta, niin mahdollisuus olla Ruokaviraston kanssa yhteydessä, koska kyse on myöskin saavutettavuudesta, että niin kun, meillä on, että heillä pitäisi riittää resursseja myöskin tämmöiseen, niin kun, koska se nopeuttaa tosi paljon monta, että sitä hahmottamista ja näin. Kyllähän sitä voidaan laittaa Ruokavirastoon toivetta aivan hyvin, mutta sitä en takkaa, johtaako se mihinkään. Joo, ei, mutta kiitos. Joo. Tuota voisin kommentoida Ruokaviraston kanssa tehtävää yhteistyötä viljelijäkoulutusten osalta, että meillähän on siitä talven mittaan tulossa ihan aktiivista vuorovaikutusta Ruokaviraston kanssa ihan työryhmätyöskentelytasollakin, eli se Ruokavirasto kyllä on kiinnostunut siitä, että mitkä ne on ne oikeat tavat. Tietysti se, että kaikkia
niitä viestimismuotoja, niin niitä on sitten resurssipuuttojen takia ja Ruokavirastonkin vaikea toteuttaa, mutta ei tämä esille nostamasi aikajana-asia varmasti mitenkään niin kuin huono ajatus ole, ja sitä pitää viedä Ruokavirastolle sitten ihan siellä työryhmissä eteenpäin, että tämmöinen on tärkeää. Noita erilaisia hahmottamiskykyjä, mitä ihmisillä on, niin niitä ei tule aina ajateltua niin tarkasti, että se oli arvokas puheenvuoro kyllä. Ja onko nyt viljelijöillä niin myös muuta palautetta? Tuo oli hyvä palaute, ja onko muuta palautetta tästä koulutuksesta tai toiminnasta, niin tiedetään suunnata tätä asiaa toimintaamme sillä tavalla. Ja edelleen niitä kysymyksiä. Kiitos. Joo, tosiaan kiitokset Sirkulle kommentista. Olemme kontaktissa ja yhteydessä sinne ja katsotaan, mitä me saamme siitä aikaan. Ja sen mukaan totta kai pyritään sitten saamaan niin kuin jaettua sitä tietoa myös niin kuin tämän hankkeen osalta. Siellä Antilla on käsi pystyssä, ole hyvä. Kuuluuko ääni? Kyllä kuuluu. No niin, joo, terve. Tuosta just tuo laaja maa-analyysi, niin tämä Lassi kerran jo mulle puhuu mitä ehkä, että minkälainen lohko se, että miltä lohko se, oliko se joku lohko, että minimikokoja tai jostain ja sillä lailla, että mistä voisi joku selittää. Ja nyt varmaan olisin menossa melko piakkoin tästä ottamaan nuo analyysit. Siinä oli muistaakseni jotain semmoista, että mulla ei pystynyt kaikilta pienemmiltä lohkoja. Oliko se niin, että se peruslohko, että Joo, eli kaksi niin kuin vuotta kohti 2 tilan yli 0,5 hehtaarin peruslohkoa. Eli ei niin kuin kasvulohkoista ei puhuta tässä, vaan peruslohkoista. Kun näistä ihan vartavasti kysyin Ruokavirastolta, kun semmoinen tila on tämä valinnut, jolla on niin kuin 2 isoa peruslohkoa, joissa on puutarhakasveja. Sitten muut lohkot on nurmella ja se niin kuin kiinnostaisi enemmän ne marjalohkot tietenkin siinä, että niistä ottaa ne näytteet. Niin ei voi, että pitää olla yli 0,5 hehtaarin lohko, peruslohko, ja siitä ottaa ne 2 näytettä. Mutta siis ensi vuonna voit ottaa samalta lohkoilta ne 2 näytettä, mutta ei voi ottaa tänä vuonna, kun tässä voi tehdä myös niin, että ottaa 10 näytettä, eli 5 vuodeksi kerrallaan, sitten pitää olla 10 eri peruslohkoa, että ei voi ottaa niin kuin niiltä 2 peruslohkolta 5 vuodeksi näytettä varastoon. Mutta voi tehdä niin, että ottaa vaikka joka vuosi niin kuin niiltä samoilta peruslohkoilta, että seuraa niiden tilannetta. Ja voihan se olla eri kasvulohko silloin kyseessä. Eli selvensikö tämä? Eli 0,5 hehtaaria ja peruslohkosta puhutaan nimenomaan. Ja 2 vuosittain. Ja tätä ei ole pakko valita joka vuosi, että voi valita jonkun toisen toimenpiteen ensi vuonna, jos tämä ei tunnu sopivalta. Mutta tänä vuonna piti olla ne 2 näytettä 2 peruslohkolta, jotka on vähintään 0,5 hehtaarin kokoisia. Hyvä. Tuleeko vielä ajatuksia, kysymyksiä, palautetta? Jos meillä on
homma niin sanotusti pulkassa, niin minä kiitän kaikkia osallistujia. Kiitos myös Jannelle ja kiitos Jari, Lassi, Tarja ja Kaija sieltä. Tarja ja Kaija laittoi tänne keskusteluosioon hyviä vinkkejä ja muuta. Ja lähdemme tästä eteenpäin sitten. Eli seuraavaksi oli sitten sen ajankohtaistunti valvonnoista ja havainnoista kasvukaudella. Silloin marraskuun loppupuolella 21. päivä tiistaina kello 10-11 ja sitten on tämä syysilmoitustunti torstaina 4.1.24 kello 10-11. Ei mitään, minä kiitän kaikkia ja tilaisuus on päättynyt. Kiitos.